E-pilotin muurahaspessään, niin ei dinanapit löyä eikä haista. Ja viritin samalla tuon langan, niin nähdään, jos kuka on käynyt siellä. Lähetään pojat miulluksen aamukahvit. No ei vaan, se keittäkin meille makoisat kalakahvit. No niin, Risko, se onkin hyvä sumpi pihattaja. Vaikka otetaan yksi pullo epäksi, tuohan maasilla pyrkö varmasti kunnon ainetta. Otetaan vaan. Kahviseksi tai Eevalta salloon suhaatetaan pienet plöröt. Hei, saatte! Hei! Sitä tulloo joku! Hei! Kuka Samper, se on mannyt meidän paikan ilipottamaan? Ne on varmasti ollut pitemmän aikoo. Helvetti! Juos tätä eri suuntiin, ne vastaan meidän kaikkiin kiinni. Juokse! Juokse nyt ja on perkele hiljempaa. Minä en jaksa juosta. Helvetti, kun tässä on maistettu vähän liikkoa, kun näyttää, koko maailma pyörii silmissä. Älä nyt saatana jää siihen makkoumaan, olisit on heti lisää. Joo, hei, kenkä jäi jonnekin, hei. Ei oo aikoo jäädä kenkeä ehtimään. Tule nyt, tai me jätetään sinut tähän. Menkää, menkää. Kyllä minä pärjään, etkä minusta huolehtii. Saatana sinun kanssa, etkä sitten kerro mitään, jos jäät kiinni. Minä ainakaan en jää tähän. Helvetti, kun sinun pitää juoda nyt leipaa, jos nyt tässä karkuun juosta. Mitä maistella vähän? Voi niin kirkasta, niin kirkasta! Vie vähän, sä oot selvittänyt tää yksin. Ei jos sitten miten käypäs vasikoimaan rupiin. Vänkää. Kyllä vie pärjää, mulla pyssyy suu kiinni, eläkkää sitä huolehtii. Täällähän sitä olla. Et vaan sukko jää kiinni ihan rysäpiä. Mitä? Marjaa poilla saa pitää. Älä yritä. Kyllä me tiedetään, mitä te olitte täällä tekemässä. Mitä itse te olitte puhuttelemassa? Anno on vielä kuumana. Missä te muut on? Yksin vielä täällä on. Ei ole näkynyt, ei risti siellä luu koko päivä. Vaan kuule, kun tuli karhu vastaan. Ja pirulainen söi kuule kaikki minun marja. Oli kyllä oikeastaan hyvä, kun te tulitte, niin palastu miekki semmoista kauheata kohtaloa. On siinä kyllä allisvättänä kirkkomaan lailla ja muutama kyllä letti hirratta pyrnin kautta. Nyt lopeta se Jaskan puhuminen ja kerro mitä tiiä. Asemalle tästä lähetään ja pannaan kuulustelupöytäkirjaa asiat niin kuin ne on. Äkki sinulle heilattee kommentti sakon. Mä tämmösiä torviot rakennelle. Mitä se pallisi herra sillä näkkö? No raastupahan se tuolla näkkyy. Mie en tiedä mitään. Tyhjä työ minuun kiusa. Lähettä sovinnolla vai pitääkö panna rautoihin? Mennä pärä, ei ne voi. Arvon pallisi herra. Löytäis vielä sen mun toisen kengän. Jäi tuonne jonnekin mättähän sekkaan. Heti itse kenkäs. Nyt mennään. Ammutaan ensin pataan muutama reikä. Ei tarvii teikä toista kertoa tulla tänne korttaan virkavaltaan johtamaan. Jolla sitä ei oo. Kun yks hännä huisken navetas. Muutama hehtaari on muualta. Sitten mulla on kolme mukulla ja akka. Siinä ne kuule tuli kauhia parku meidän pirtissä, jos mie hukkaa kengä. Nyt mennään. Kyllä myös justettiin jo pirtti suomaan. Hei arvoiset tulipunaiset suomaan!